Vipralla taas kaikki TCP täällä ja tämä on AB Orient, jakso 30 jo. Ja toinen jakso Premier Leagueassa, jos edellinen jakso on katsomatta, käykää tsekkaa se ennen tätä. Lähdetään katsomaan, miten meidän ottelussa on käynyt. Eka matsihan meillä oli se Leicester-tappio 0-1. Sen jälkeen jatkettiin samalla linjalla 0-1 tappio Brightonille. Ei ollut hyvä ottelu, Thorgan Hazard teki ainoan maalin. Jos katsotaan vähän tilastoja ottelusta, niin aika lailla tasainen matsi tämäkin. Me hallittiin pikkasen enemmän ottelua, mutta ei vaan saatu paikoista sisään. Seuraavana matsina Liigacupista toinen kierros. Reading kotona 2-0. Dom Solanke rankkarista ja Paulo Martins lisäajalla sitten 2-0. Hyvä matsi. Siitä aika lailla pettynyt olin tähän matsiin Arsenaliin vastaan. Me tehtiin neljä maalia, Arsenal teki vaan kaksi. Eli kaksi omaa maalia, Christian Pedersen ja Christian Pielik. Meidän puolalais-tanskalainen puolustaja kaksikko, niin molemmat pisti omaan maaliin pallon ja 4-2 voitto Arsenalille. Kolmas tappio putkeen liigassa. Vähän olin huolissaan tämän ottelun jälkeen. Ja pieni fipa sattui mulle myöskin. Englannissahan nykyään siirtoikkuna menee aiemmin kiinni kuin mitä muissa Euroopan liigoissa, niin mä en muistanut, että meillähän meni jo ennen Leicester-matsia, ensimmäistä liigamatsia siirtoikkuna kiinni. Ei voitu tehdä sainauksia, mutta me saadaan tammikuussa muutama hyvä pelaaja lisää, ja se helpottaa meidän tilannetta huomattavasti. Myös mikä tämän ottelun jälkeen tehtiin, niin me muutettiin vähän meidän formaatiota, näytän sen teille kohta. Se auttoi selkeästi. Seuraavassa ottelussa 3-1 voitto Readingista. Me oltiin 3-0 johossa matsissa Danny Kiernan ja Danny Vanellin maaleilla. Ja Jorge Grandmera, entinen pelaaja, sitten kavensi 3-1. Mut ensimmäinen voitto liigassa kotimatsista. Aivan loistava juttu. Ja mikä vielä parempaa. Seuraavassa ottelussa 3:na viime kautena mestaruuden voittanut Manchester United tuli vierailulle. 2-0 voitto. Danny Kiernan ja Zakaria Pakaali rankkarista. Digne otti 71 minuutilla punaisen kortin, mutta jos katsotaan matsia tarkemmin, katsokaa Manun kokoonpano. De Gea, Fosu-Mensa, Lindelöf, Paji, Lucas Digne, Kiebum, joka on aivan maagisen näköinen kaveri. Manu muuten sainas ilmaisella tämän kaverin viime kesän, tai niin kuin kesän siirtoikkunassa. Tolisso, Dybala, Eriksen, Salah, Griezmann, Matic, penkillä olisi vielä Rashford, Lukaku. Ne sai yhden laukauksen kohti meidän maalia. Ne sai vaan yhden laukauksen kohti meidän maalia, joten äärimmäisen hyvä peli. Christian Pielik paransi otteitaan, 8.7 mahtava esitys. Yhden syötön antoi tässä matsissa tuohon Kiernanin avausmaaliin. Ja se boostasi meitä ihan selkeästi, koska viimeisin matsi Liiga Cupin kolmas kierros, 6-1 voitto kotona Norwichista. Mä kierrätin meidän kokoonpano tähän matsiin. Manuel Eiras laita linkin paikalta 3 maalia, Burkraft, Solanke rankkarista ja Zimmermann oma maali. Ja mikä tässä ottelussa oli mielenkiintoista oli se, että mä pistin Matthew Armstrongin, meidän oma junnu keskikenttäpelaaja oikeaksi laitapakiksi, koska sillä on statsit pelata siellä. Selkeästikin. Marking, passing, tackling, tekniikka, dribbling, niin sillä on, ja noin fyysiset attribuutit, niin hänellä on mahdollisuus pelata tuolla oikean laitapakin paikalla, ja voi ollakin tämä käännen Armstrongin oikeaksi laitapakiksi, koska mä unohdin sainaa sen toisen oikean laitapakin. Möller Andersen on tällä hetkellä meillä se ainokainen, no okei, mulla on junnuissa joku, mut semmonen niin kuin kunnon pelaaja, mikä pystyy laitapakin paikalla pelaamaan, niin Möller Andersen on ainokainen. Mut siinä ottelut, sit jos mennään liigataulukon kattoon, niin Manu edelleen johtaa. Voittanut kaikki muut matsit, paitsi meitä vastaan toi ottelu. Arsenal toinen, Chelsea, Leicester, jolle hävittiin ekalla kierroksella, on neljäntenä. Joten vaikeita vastustajia meillä ollut, ja Brighton myöskin siellä. Me ollaan tällä hetkellä 14, 2 voittoa, 3 tappioa, maaliero plus minus 0,6 pistettä. Ihan hyvä alku kaudelle. Tarkoituksenahan olisi keskikastin sarjapaikka tällä valitettavasti ainokaisella. Mä en usko, että mä kerkeen 2 kautta pelata tässä ajassa, koska kuukauden päästä sitten tulee
tulee toi FM19, mutta jos kerkeen, niin totta kai kokeillaan toinen kausi vielä putkeen, mutta en jaksa usko, että riittää aika siihen. Mutta tänään tosiaan Wolves ensin ja sitten Crystal Palace toinen ottelu, joten lähdetään tuohon ensimmäiseen matsiin saman tien. Niin, ja ennen kuin mennään siihen matsiin, niin mä lupasin näyttää teille sen meidän muutetun kokoonpanoon. Mä muutin meidän kokoonpanoa pikkasen, eli pelataan 4-1-2-2-1 tai 4-3-3. Tällä formaatilla ollaan hyökätty aika tehokkaasti pallohallintaa, play of defense ja laitoja pitkin, joten se on se juttu, millä me lähdetään tähänkin matsiin Wolvesia vastaan. Ja kokoonpanot taulussa nyt. Vastustaja lähtee 4-2-3-1. Toi on toi basic oikeastaan, mitä Valioliigassa paljon käytetään. Willy Bolly, Guerrero, stopparipari. Mason Holgate pelaa oikeana pakkina, mielenkiintoinen. Baumgartlinger, Basalic keskikentällä. De Graaf, Regen on tuolla oikealla. Boka, Helder Costa vasemmalla. Munier, entinen Huddersfield-kärki. Siellä hyökkäjänä meillä Whitfield maalissa, Pedersen, Bielli, Carter, Vickers, Möller, Andersen, File on tuossa puolustavan keskikentän paikalla, jolla edelleen toi naama pitäisi laittaa paremman näköiseksi. Cardoso, Armstrong keskialueella, Danit, Vanelja, Kiernan sekä Jack Grealish toi hyökkäys kolmikko. Lähdetään otteluun, katsotaan miten siinä käy. Sanotaan, että me ollaan oltu hyvällä ranilla menossa ja halutaan, että se hyvä rani jatkuu eteenpäin. Ja otteluun vielä tonne vähän enkourakementtiä, kun Wolves ensimmäiseen hyökkäyksen Costa laidasta Baumgartlinger palloon. Huolestuttavan pitkä highlight, Pasalic, Boka, Munier, Ramirez laitaan ja no ei tullut keskitystä siinä. Ensimmäinen kunnon highlight myös Wolvesin suuntaan, vai onko meidän Carter Vickers, Danny Kiernanille, Jack Grealish laidassa, pelaa Armstrongille, Kiernan, Danillä paikka, ai siinä oli paikka viedä meidät 1-0 johtoon, 0-0 pysyy taululla. Meillä highlightti Möller Andersen, Armstrong, pelataanko laitaan, ei vaan Cardosolle hakee Armstrong syöttöä siihen, vastustaja katkoo Munier pallossa, menee ohi Bielikistä, keskelle Baumgartlingen ja tyhjää maaliin Wolves 1-0 johtoon. Tää kaikki lähti Matthew Armstrongin pallon menetyksestä. Olis voinut pelata laitaan syötä, mutta yritti keskelle. Vastustaja katkoo syötön. Pallo Munierille menee helposti läpi. Oliko Carter Vickers sit kumminkin? Pelaa Baumgartlingerille paikan. 1-0 Wolves johtaa. Oli vapaa potku. Pasalic. Baumgartlinger pelaa laitaan. Vänel katkoo. Ei saada palloa kumminkaan omalle joukkueelle. Boka, Helder, Costa, Baumgartlinger, joka on keskialueella näköjään se pelintekijä. Pelaa Munierille paikan, Boka, helppo työ 2-0. Mikä tässä on taas, kun pistetään kamera päälle ja nauhoitetaan matsi, niin meillä ei onnistu mikään, vaan vastustaja joka paikasta tekee maalin. Miksi me ei pelata samalla tavalla kuin Manua vastaan ja... Mahotonta meninkiä. 2-0 Wolves johtaa. Mitään muuta ei sitten siinä ekalla puoliajalla tapahtunutkaan, vaan ne kaksi paikkaa Wolvesille, tai olihan niillä kolmekin paikkaa. Meillä se yksi puolittainen, mutta aika huonoa pelaamista. En nyt ymmärrä, mistä tää nyt taas johtuu, että me ei saada mitään aikaan. Niin hyviä pelejä kotona. Mut sit vieraskentällä niin ei oikein onnistu. Armstrong ei oo kyllä omimmillaan tossa paikalla ja File, tuodaan Kamara. Pelannut hyviä matseja. Nyt pitää saada Danny Kierron 5.9. Ai, huono reitinki, mut eipä sille oo pallojakaan saatu sinne. Pistetään se advance forwardiksi vähän vielä eteenpäin. Lähetään toiselle puoliajalle. Toivotaan, että parempaa on tulossa. Vänel vielä winger support. Kulmapotku Ramirez palloon ja Brit Asson ballonka. Kulma... aina kun tulee highlight, niin se on vastustajamaali. Wolves 3-0 johtoon.
Ai ai ai, mikä tässä pelissä taas on? Mä en tiedä mistä se lähtee, että ei vaan pysytä pelissä mukana ja jälleen Wolves highlight, Baumgartlinger pallossa, Pašalić. No nyt pallo Kiernanille, mutta Kiernan on liian yksin, pelaa vanhelille laitaan. Kamara keskellä pelaa Kiernanin läpi, Kiernan ja Grealish tyhjää maaliin 3-1. Pientä laihaa lohtua meille, mutta ei päästä oikein nyt omista sillä lailla liikenteeseen ja ei sitä samaa peliä, mitä noissa kolmessa aikaisemmassa matsissa on pelattu. Nytkin Kiernan viime matsissa ja Manua vastaan, niin niittäs noin paikat maaliin, mutta nyt ei vaan saada. Mutta ollaan kaksi maalia perässä, otetaan paussi tähän, mitä voitaisiin muuttaa? No. Jos me... No en tiedä. Carter Vickers ja Bielikkä ei ole taas pelannut niin hyvin. Pedersen, otetaan Pedersen pois, tuodaan Stokes, että sinne ei tule korttia. Muutetaan meidän laitapakit, wingback support. Katsotaan, auttaako se yhtään nostamaan sitä hyökkäystempoa. Kamara vapaa potku boksiin, Holgate puskee siihen, ei vaan kukaan mene väliin. Ja vastustaja vasta hyökkää, Pogba pelaa sinne Borinille. Ja Borini pistää helposti ohi Whitfieldin. Ehkä mä rupeen käyttää Kasper Schmeichelia enemmän meidän maalissa, koska selkeästi Whitfield ei ole vielä tällä tasolla hyvä maalivahti. Mutta onhan toi meidän puolustaminen nyt ihan naurettavaa. Toiselta puolelta ei tulla katkomaan syöttöjä ollenkaan ja toisella puolella laitapakki on nyt sitten ihan liian ylhäällä. Jätetään paikka auki ja vastustaja rokottaa kyllä näistä ihan tuhottomasti koko kerran. Carter Vickers 6,1 ja oliko 6,3 meillä toinen? Ai ai. Toinen toppari Bielik ja sit vielä Kiernan pelaa uransa huonointa matsia, niin ei, vieläkö tulee 5-1, ei sentään. Seuraava ottelu Kasper Schmeichel maali ja paljon parempaa esitystä toivottavasti sitten siinä matsissa, mutta tää oli kyllä aika lailla taas karu paluu todellisuuteen muutaman hyvän ottelun jälkeen. Tässä ottelussa sentään ei omia maaleja tehty. Saadaanko vielä yksi paikka? Vanel lähtee laukomaan laukoo yli maalin. 4-1 Wolves voittaa. Ja sanotaan näin, että tilastollisesti Wolves ei edes ole niin paljon edellä meitä, vaan meidän puolustuksen virheet ja ne kostautuu kyllä tänään taas. Ei topparikaksikko ei ole semmonen, että sillä pärjää pidemmässä juoksussa, jos ne pelaa tuolla lailla. Ja laitapakkien epätasaisuus näkyy tuolla kentällä. Bussilla 10 laukausta, 6 kohti maalia, 4 maalia. Ei voi todellakaan olla tyytyväinen. Tästä vaan parempaa esitystä Crystal Palacea vastaan. No niin, muutama muutos kokoonpanoon tämän päivän matsiin AB Brisbane Roadilla. Eli pelataan tosiaan omalla kotistadionilla jo näitä otteluita. Kasper Schmeichel tulee maaliin. Will Patti tulee Christian Pielikin paikalle, topparin paikalle, koska Pielikillä pieni loukkaantuminen. Gamaraa tulee Matthew Armstrongin paikalle, koska Armstrong otti kuukauden saikun. Eiras Bakali laita linkeiksi ja Burkraft kärkeen, joten pyöritetään kokoonpanoa aika lailla. Vastustajalla on Luis Karius maalissa, joten meillä on helppo työ tehdä maaleja tänään. Ei vaan, todella todella kova joukkue. Charlie Taylor, Mamadou Sakho, Martinez Quarta, Ward, Onazizi, Skingrave, keskikentällä Wilfried Saha, Onoma, Ronnie Lopez ja Aleksandar Mitrovic tuolla kärjessä, joten meillä on kova työ. Meillä on kova työ, mutta mä uskon, että kotiottelu me pystytään tää voittaa. Toivotaan vaan, että ei niitä puolustuksellisia virheitä tule niin paljon. Hyvä Pedersen ainakin palloon menee, joten se lupaa hyvää ottelua. Ward pallon takana vaihtaa puolta Sahalle. Laitapakki nousee Taylor. Hyvä blokki sinne, mutta ei vaan saada nyt palloa itselle haltu. Onasi, Sakho, Taylor. Pelaa Sahan laidasta läpi. Saha keskittää Mitrovic ylärimaan. Pedersen purkaa maalilinjalta. Burkraft nyt yksin yrittää pelata laitaan, mutta siitä ei sen enempää. Ja
Ensimmäinen puoli aika tikkaa loppuun. Ainoastaan, no niin, tuleeko tästä jotain meille? Burgcraft palloon, pelaa eteenpäin. Ei voiteta nyt pallo Burgcraftille, pelaa Bakaalille laitaan. Bakaali, Eiras, 1-0, kun 34 minuuttia taulussa AB Orient johtaa. Manuel Eiras on ollut hirmutikissä. Nyt vaan pitää antaa nuorelle laita portugalilaiselle peliaikaa. Burgcraft hakee hyvin tämän pallon, pelaa Bakaalille, Bakaali näkee Eirasin nousun, Eiras puskee 1-0 taukon johtoon. Toivottavasti AB Orient menee näillä lukemilla. Kyllä, minuutti lisää aikakin pelataan siihen vielä päälle. Se oli meidän ensimmäinen laukaus kohti maalia, eli palasi pikkasen hallitsee peliä, mutta me oltiin ihan hyvin mukana, peitettiin ne paikat, eikä niistä sen enempää haittaa tullut, joten lähdetään saman tien toiselle puolijalle, katsotaan miten siinä käy. Aika vaan juoksee, eikä highlightteja tuu, pistetään paussille. Otetaan Solanke tuonne. Itse asiassa otetaan Burgcraft pois, tuodaan Kiernan siihen hyökkäjän paikalle ja toivotaan, että kapteeni Danny näyttää mallia. 10 minuuttia jäljellä, 1-0, Schmeichel maalipotku, lataa kohti Eirasta, Eiras ottaa pallon haltuun, pääseekö ohi pakeista, ei, Whitman menettää pallon, nyt on vastustaja paikka. Bäti puolustaa hyvin, pelaa Schmeichelille palloa. Ei mitään hätää nuorella Bätillä. Pelaa kuin aikamies konsanaan. Nyt pallosta vaan luovutaan liian helposti. Sinkrei pelaa Pentekelle, joka on tullut kentälle. Kukaan ei mene peittämään ja Bowen tekee yhteen. Nyt oli taas sit siellä laitapakin paikalla ongelma. Noihin pitää mennä peittämään paljon nopeammin. Ronnie Lopez, Daily Sinkrei. Pelaa Pentekelle palloa, nyt on laitapakki jossain missä lie ja ei vaan peitä kunnolla. Ja myöskin siellä jälleen Carter Vickers puolustaa todella lepsusti. 1-1 Crystal Palace tasoittaa ottelun lopussa ja vieläkö ne tekee voittomaali Ward palloon. Bowen, Penteke, Sinkrave, Schmeichel torjuu. Sinkrev jälleen saa haakka, Maaran päti purkaa, ai, nyt ei olisi saanut purkaa kulmapotkuksi tota tilannetta. Pallo tulee boksiin laittaa Taylor Sahalle, Schmeichel torjuu, uusi kulmapotku, nyt otetaanpa. Otetaanpa Barroso tonne vielä kentälle. Viimeisenä vaihtona 3 minuuttia jäljellä Wilson, pallo boksiin, Bowen, Saha, ja sieltä se maali tulee. Ai. Daily Sinkrave, lisäajalla 2-1. Missä on meidän puolustus? Jaha, okei, mielenkiintoista. Missä on meidän puolustus silloin, kun sitä tarvitaan? Vielä viimeinen highlight Pedersen Bakaalille. Whitman menettää pallon. Pentekee läpi laidasta. Laitapakit on missä on. Puolustajat on missä on. 3-1 taululle. Kaikki oli hyvin vielä 2 minuuttia sitten. Ensinnäkin. Bäti ei saa Pentekkeä kiinni. Mitä tekee Carter Vickers? Mitä tekee File? Mitä tekee Möller Andersen? Kukaan ei tee mitään. Toi syöttö näyttää, että se menisi tuohon. Carter Vickers siirry metri eteenpäin. Ota pallo, ei. Suora selkä. Ei mun tarvitse tehdä mitään. Bowen tulee siihen 3-1 taululle. Ihan naurettavaa lepsuilua taas. Ei pelata peliä loppuun asti. Tästäkin olisi voitto ollut otettavissa, mutta ei. Kun ei pelaajia kiinnosta pelata silloin, kun näitä videoita nauhoitetaan, niin minkä sä sitten teet? Ei sille vaan voi mitään. Viimeinen highlight ja aika lailla paska keskityks suomeksi sanottuna Möller Andersenilta. Parempiakin nähty. Ai. 3-1. Hävitään viimeisillä minuuteilla tää matsi. Ei voi olla tyytyväinen tommoseen otteluun. Ihan naurettavaa sekoilua viimeiset 5 minuuttia ottelusta, minkä aikana Crystal Palace tekee 3 maalia.
jos katsotaan, no ei täällä edes ole tuloksia näkyvissä missään. Täältä nähdään 83, 90 ja 90. Ei niin kuin minkäännäköistä järkeä tossa meidän Carlton Vickers ihan oikeesti. Jos sä et opi pelaamaan, niin ei tarvii niin kuin Möller Andersen sama homma. Mä laitan sen Matthew Armstrongin laitapakiksi vaikka näihin liigamatseihin. Kaksi pelaajaa, jonka takia vastustaja teki 3 maalia. Varsinkin Carlton Vickersin pelaaminen tossa topparin paikalla, niin ihan naurettavaa. Naurettavaa esittämistä, mutta ei voittaa 7 maalia omiin 2 peliin. Ja vielä heikompia liigavastustajia vastaan. Me ollaan voitettu tänä vuonna ja Manchester United, joka johtaa liigaa, pelaamalla ihan unelmapeliä. Niin sit kun tulee heikompia vastustajia vastaan, niin ei vaan niin kuin pystytä esittämään hyvää peliä. Mutta ne on ollut ja mennyttä liigassa, se tietää meillä 15 sijaa. Ja maalierokin tipahti 5 verran miinukselle. Tästä on vaan suunta ylöspäin. Ja mä luulen, että me tullaan takaisin tuolla joulukuun alkupuolella. Me pelataan Stoke ja West Brom -ottelut seuraavassa jaksossa teille ensi viikon loppuna. Joten paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava, jos oot uusi, nähdään silloin. Se on TCP tästä täällä. Kiitti seurasta. Morjens!